Tervehdys. Tässä esityksessä käyn läpi sitä, että kuinka pitäisi toimia riita- ja kiistatilanteessa työpaikoilla. Näkökulma tässä videossa on sellainen yleisen tason esitys ja ennen kaikkea työntekijän näkökulma lukion lakitiedon kontekstissa, mutta toki tällaiset asiat on hyvä tuntea itse kunkin riippumatta siitä nyt opiskeleeko lukion lakitietoa. Ensimmäisenä on syytä käydä jotakin tällaisia perusasioita läpi. Ensinnäkin kun ajatellaan työpaikkoja, niin ne ovat sosiaalisia paikkoja, joissa vaihtelevassa määrin olemme tekemisissä useamman tai harvemman ihmisen kanssa. Aika harva meistä loppujen lopuksi työskentelee yksinänsä. Ja tästä sitten seuraa se, että koska me olemme sosiaalisia otuksia ja kaikkea muuta kuin täydellisiä, niin voisi sanoa, että riidat ja kiistat jossakin muodossa ovat tämmöinen luonnollinen ja normaali asia, jota väistämättä tapahtuu, kun riittävän moni ihminen on riittävän kauan, riittävän monen kanssa tekemisissä, niin ennemmin tai myöhemmin tulee riitoja ja kiistoja. Myös huomioarvossa on se, että riidathan itsessään eivät välttämättä ole edes vielä mitenkään erityisen huono asia, vaan ne voivat olla silloin, kun homma hoidetaan hyvin ja järkevästi ja ihmiset kykenevät sopimaan asioista, niin ne voivat olla itse asiassa parempikin tapa kuin se, että asioista vaietaan ja jännitteet alkaa kasvaa. Tämähän on itse asiassa, jos tuommoista suomalaista työyhteisöä ja työkulttuuria katsoo, niin sellainen julkiriitely, mikä on tuttua monille kaiken maailman TV-sarjoista ja elokuvista, niin sellaista on aika vähän suomalaisilla työpaikoilla tyypillisesti. Se kääntöpuoli sitten on se, että siellä saattaakin olla sellaisia jännitteitä, jotka jäävät purkamatta. No, nämä ovat tietysti tämmöistä yleistä jaarittelua, mutta lähtökohtana on se, että työnantajalla on velvollisuus puuttua kaikkeen tällaiseen epäasialliseen kohteluun, häirintään ja käyttäytymiseen. Eli tämä on se lähtökohta. Jos tällaisen liittyy epäasiallista toimintaa, kiusaamista, häirinnäksi jopa laskettavaa, niin työnantajalla on velvollisuus tähän puuttua. Toisaalta sitten tiedostettava se, että mitään lakeja tai normeja ei välttämättä rikota, mutta tilanne voi olla siitä huolimatta hankala ja vaikea ja vaikuttaa ihmisten työhyvinvointiin ja työstä suoriutumiseen. Esihenkilöillehän riita- ja kiistatilanteet ovat aika vaikeita paikkoja usein, että heidän pitäisi olla reiluja ja tasapuolisia ja toisaalta sitten ei niin kuin ottaa tällaisessa henkilökohtaisessa kiistossa mitään erityistä puolta, mutta tosiasiallisesti kun usein kuitenkin se tilanne on se, että jos sitä katsotaan vähän ulkoa käsiin, niin okei, tyypillisesti riitaan kuitenkin tarvitaan kaksi tai useampia, mutta siellä voi olla sitten esimerkiksi se, että tässä nyt on selkeästi ihminen, jonka positio on fiksumpi, joka voi olla jopa viatonkin tähän kiistaan, ja se sitten se riitelijä, niin tällaisessa tilanteessa se, että kuinka tasapuolisesti ja reilusti otetaan kantaa, olematta kuitenkaan varsinaisesti niin kuin kenenkään puolella tai ketään vastaan. Ja tämä riitojen ehkäisy ja asianmukainen hoito, niin tämähän on sitä tiimityöskentelyä, että siinäkään myöskään ei pidä paeta minkään esihenkilöiden selän taakse siinä, että ei tämä homma niin kuin mulle kuulu nuotolla tappeleen, joku muu, se kuuluu, se joku muu saa homma hoitaa. Eli joukkuepelistähän siinä on kyse. Mutta mennään me nyt sitten itse asiaan. Lähdetäänpä sitten itse asiaan. Lähtökohtaisesti työpaikan riidat ja työpaikan kiistat ratkaistaan ja sovitellaan siellä työpaikalla. Esihenkilö, se hän on siinä se, jonka kanssa ja avustuksella näin voidaan tehdä, jos siihen niin kuin tarvetta on. Tietysti se optimaalinen tilanne on, että asianomaiset itse hoitaa sen homman, mutta nämähän nyt eivät sellaisia riitoja ole, jotka on sitten sellaisia, että niistä pitää ongelmia oikeasti tulla. Mutta sitten kun siellä on sellainen kiista tai riita, jota pitää lähteä sovittelemaan, joka aiheuttaa niitä ongelmia, niin esihenkilön kanssa kautta tämä homma hoituu. Mutta kuitenkin siinä pitää muistaa se, että esihenkilöllä ei ole siis mitään sellaista niin kuin lähtökohtaista velvoitetta alkaa sovittelijaksi tai ratkaisijaksi. Tämähän käytännössä usein on sellainen, että siinä sitten jo pitää sitten ikään kuin sitä puolta ruveta valittamaan, vaan esihenkilön tehtävä on niin kuin mahdollistaa se, että riidan kautta kiistan osapuolet löytää sen ratkaisun keskenänsä. Tietysti jotkut tilanteet sitten on sellaisia, että ihan jo hommien hoitamisen ja työn johtamisen näkökulmasta esihenkilön täytyy niin kuin ratkaisuita tehdä, mutta tämä ei ole niin kuin mikään lähtökohtainen tavoite tai keino.
vaihtoehto sitten tälle, että jos asianomaiset ei löydä sitä sopua ja esihenkilön kanssakaan se homma ei hoiju, niin varsinkin sellaisessa tilanteessa, jossa tämä ongelma koskee laajemmista työyhteisöä, osapuolia on paljon ja se vaikuttaa työpaikan ilmapiiriin tai on esimerkiksi aiheuttanut jakolinjoja, että voi olla joku tämmöinen pitkään eskaloitunut henkilöitynyt riita kautta kiista, jossa loppujen lopuksi suuri osa työpaikasta on ottanut sitten toisen tai toisen puolen, niin silloin tällaisessa tilanteessa vaihtoehto voi olla tämmöinen työyhteisösovittelu. Se on tällaisen ulkopuolisen toimijan johdolla vedettävä homma, jossa niin kuin kuullaan osapuolia ja sitten tämä auttaa sitten löytämään ratkaisun näihin ongelmiin ja siihen sitten sitoudutaan ja sitten sitä seurataan, miten tämä homma menee. Monesti jos työpaikalla esimerkiksi on tämmöinen yleisesti niin kuin tulehtunut ilmapiiri, ei voida sanoa jotain spesifiä ongelmaa, vaan on semmoinen niin kuin vyyhti kuvioita, johon voi liittyä henkilösuhteita ja niin edelleen, niin silloin tämmöinen työyhteisösovittelu voi olla se niin kuin järkevin tapa päästä niin kuin eteenpäin. Tämmöisissä, mitä voisin sanoa, niin kuin yleistyneissä ongelmissahan ongelma on se, että ne esihenkilöt kääntyy usein eivät ole sitten ikään kuin sen ulkopuolisia. Ja tähän ratkaisuun sitten tällaiseen niin kuin sitoudutaan jollakin tavalla ja jopa voidaan niin kuin laatia tämmöinen ikään kuin sopimus, millä tuota sitten mennään eteenpäin. No sitten jos tämä kiista on sellainen, että tämä kytkeytyy niin kuin työsuhdeasioihin, että siinä osapuolella on työnantaja ja työnantaja edustaja ja sitten työntekijä tai työntekijöitä, niin tällaisessa sitten apuna voi olla sitten luottamushenkilö. Ja tämmöiset henkilösyistä käytävät kiistat, niin nämä on niin kuin sellaisia, että työjohto, esihenkilö, työterveyshuolto, nämä kaikki on niin kuin mukana sitten tai voi olla mukana tällaisissa. Ja järjestäytymättömillä työpaikoilla työntekijät voi sitten valita tämmöisen luottamusedustajan. Mutta nämä on jo sitten sellaisia kiistoja ja riitoja, jotka on jo sitten pykälää vakavampia, joissa kyse on muusta kuin niinku puhtaasti siitä henkilöiden välisistä riidoista, vaan se kytkeytyy jo sitten siihen, että miten ne työt hoituu ja miten ne pitäisi hoitaa. Luottamushenkilön tehtävä on lähtökohtaisesti, että he tukevat ja neuvovat työntekijöitä ja myöskin näissä kiistatilanteissa esimerkiksi antaa ihan käytännön neuvoja, miten voi edetä. Hän myöskin edustaa tarvittaessa työntekijöitä ja ammattiliittoa ja tämä luottamushenkilö on sitten sellainen ihminen, että hän auttaa tilanteessa, jossa ne epäselvyys liittyy työsuhteeseen, palkkaukseen, työaikoihin, tämän tyyppisiin juttuihin. Ja jos nämä on sellaisia, että niitä ei niin kuin esihenkilön kautta asioita saa selvitettyä. Ja työntekijän tukenahan tällainen sitten on, eli jos siinä nyt käy sillä tavalla, että esimerkiksi tämä riita ja kiistely on myöskin sellainen niin kuin henkilöitynyt konflikti, jossa niin kuin on tosiasiallisesti myös työnantaja ja työntekijä vastakkain, niin luottamushenkilö sitten on tällainen, joka tarvittaessa voi sitten olla niin kuin työntekijän tukena ja paikallakin näissä tilanteissa, jossa sitten hommaa selvitellään. Jos taas kiista kautta riita kytkeytyy työsuojelulliseen asiaan, niin silloin työsuojeluvaltuutettu on jo se, jonka kanssa hommaa aletaan purkamaan. Ja työsuojeluvaltuutettu täytyy löytyä jokaisesta työpaikasta, jossa on vähintään 10 työntekijää. Jos työsuojelu tai työsuhdeasiaan kytkeytyvä ongelma kautta riita on erittäin vakava, niin sellaisessa tilanteessa voidaan pyytää aluehallintovirastoa tekemään työsuojelutarkastus. Mutta tämä on niin kuin harvinaisen kova toimenpide ja esimerkiksi se voi olla tämmöinen, että työolosuhteisiin työsuojelu liittyy sellaisia kysymyksiä, jotka ovat vaikka niin kuin tämmöisiä NS-kovia turvallisuusongelmia tai laiminlyönnit, väärinkäytökset on systemaattisia pitkään jatkuneita. Ja tämä tarkastus on sellainen, että sitä voi seurata sitten huomautus- ja vaatimusasioiden korjaamisesta, joka sitten on yleensä hyvin tämmöinen konkreettinen, että nämä asiat todettiin, että on tällä tavalla, tällaisia pitää tehdä. Ja jos sitten on syytä epäillä rikosta, niin viranomaiset voi tällaisessa tapauksessa tehdä sitten se rikosilmoituksen tämän tarkastuksen perusteella. Ja sitten jos se homma ei saada niin kuin ratkottua, ja ei saa siellä työpaikalla selviteltyä tätä, niin silloin kun se on tämmöinen työsuhteeseen liittyvä
kysymys tai kytkeytyy siihen, niin työnantajan ja työntekijän liittojen välillä voidaan sitten käydä nämä selvittelyt silloin, kun kyse on järjestäytyneestä osapuolista. Tämähän työntekijän näkökulmastahan itse asiassa ammattiliiton kuulumisessa, niin se, että sieltä saadaan oikeudellista apua ja tämmöistä niin kuin sovitteluapua ja muuta vastaavaa neuvontaa, niin nämähän on itse asiassa monelta osin niin kuin niitä kaikkein tärkeimpiä juttuja. Se, että työttömyyskassahan voi liittyä, että saa ansiosidonnaisen ilman mitään liittopuuhasteluita, mutta näissä tilanteissa sitten järjestäytyneillä työntekijöillä on se isompi selkänoja sitten ja ammattilaisia neuvomassa ja tarvittaessa sitten tukena ja niin edelleen. Mutta sitten jos tämä homma on semmoinen, että se ei vaan niin kuin johda yhtään mihinkään, osapuolet katsoo, että nyt tämä on mennyt siihen pisteeseen, niin näitä riita-asioita vastaan ja voidaan sitten viedä tietysti oikeuteenkin. Ja työsopimuksia koskevat riita-asiat ja työturvallisuusrikokset, nämä on tämmöisiä käräjäoikeuksissa käsitteleviä asioita. Työehtosopimusriidat, sitten taas työtuomioistuimen. Työtuomioistuimet käsittelee sitten tämän tällaisia niin kuin työehtosopimusriitoja, mitkä nyt vaikka kytkeytyy siihen, että onko nyt noudatettu niitä työehtosopimuksessa. Lopputulema on se, että osapuolet on eri mieltä siitä, että onko tämä homma nyt mennyt niin kuin oikein ja mitään yhteistä säveltä ei löydy, niin työtuomioistuin sitten se, minkä se käsittelee. Mutta nämä on riita-asioita oikeudenkäyntejä, eli niissähän sitten se häviävä osapuoli maksaa sitten sen vastapuolen kohtuulliset kulut. Tässä taas tulee sitten se ammattiliitto homma mukaan, että ammattiliitolla on juristit käytössään ja he hyvin tyypillisesti kyllä tietää aika hyvin se, että kannattaako jotain asiaa oikeuteen lähteä ajamaan vai ei. Jos kannattaa, niin kyllä se tyypillisesti sitten ne liitot sen homma sitten hoitaa ja voittaa, mutta sitten jos sieltä liitolta tulee näkemys siitä, että tätä ei oikeuteen kannata viedä, niin se alkaa jo olla sitten hölmöllä se homma lähteä sitten viemään oikeuteen, kun ammattilaiset ja kokeneet tahot sitten sanoo, että näin ei kannattaisi tehdä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopuksi sitten vielä on linkkejä materiaaleihin, jotka voivat sitten itse kutakin kiinnostaa ja sivuavat hiukan tätä aihepiiriä.